to infinity and beyond! Ow!
Tabito. Moro. Ihan jees, ei ole näkynyt.
Just det, sen. Thank you.
何ダメダメしてった。
Yeah!
time to get it. It starts. Doesn't that work? Thank you.
Everything the light touches is our kingdom. No just, näitä vaatoin. Hei, hyppä tuota, ei ole, hyppä, hyppä, hyppä. Ei helvet, ei tästä oo mitään, ei tästä oo mitään. Mm-hmm.
Ei, tässä on vaan päässä. Mikä se on seuraava pelistä? Mitä ei tätä tehdä? Ei oikeesti. Aika paljon, ainakaan Disney-peli ainakin tulossa ainakin. Nyt tää muuten, nyt tää botte tulee, kun mulla on vaihtaa jutun tähän, niin ei tule aina botteja enää. Otin sivusen tähän, kun joku, mikä se oli joku seripoti tähän. Toi yksinen kaveri kanssa kautta sivusen tähän, ei tule enää botteja enää. Ei sitten. Mitä voi olla vaikeuksia vaikka oikeesti? Ei kaikkaan pitäis läpi. Mä en tiedä. Ei sitä pääs ikinä. Mä en tiedä mitä pitää mennä. Mä en muuja voi haluaa olla. Onko mä haluaa mennä ulkoon? Kivetä pois. Niin, se näkee. Vittu.
どうなったか決まって決まってる間にファイル選びっかあはやせよおめやせやせおめファンクなのになオッケーでは、兄貴、俺、兄貴、どこ？どこまで？せやろべ、せやろべ、せやろべ。バッケル、よし。おいえ。Devo caricare tutto. Devo caricare bene. Senti, senti, simpanzé. Voglio un po' di tempo, faccio un po' di tempo. No, no, no. Thank you.
Sehi tuli vaan mä tekemään tämän alusta. Mä en tohtaa, jos onko kontrollit, en tiedä. Mennään ipiin! Mennään taas, mennään puitu pitkin. Tai sitten mennään. Pakkanut tavallaan, jopa ihan pakalta voittanut. Ihan kivaks. Henki käärme. Henki on henki simpanssissa. Miks se meni? Henki simpanssissa. Ei, se ei osunut. Mennään jakkaan, kun on kykenä. Lävennä, kun on kotiin, kun on turistin kotiin. Tällä ei ole niin, missä mentiin. Tumata ainakin. Niin voiko mennä? Ei, Thank you. Woohoo! The best. The river. Yeah. Onhan tää karhun elämää, saa päivän vettä kämmintää, kunhan tuulet poikallistaa. Ennen menikö siitä? Henki simpanssi. Ja mille pitää mennä? Tuo hieto on ainakin tallennettu. Mä olen tosiaan kuten ollut.
Eh, mi ha pinchi la pantonna. Non mi fa passo. Pinchi passo, pinchi la passo. Pinchi la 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 hyvä minä. Mistä muuten tiedät? Arvas. Hyvä. Enkin kuule apinaa. Apinaa tässä. Ai. Enkin simpanssi. Niin, tuleeko se jotakin? Noni. Tapahtuu jotakin. Eikö tapahdu? Hei, haloo! Katsotaan, että me uskon meidän alas. Hei, tuli elämä. No niin, nyt ei oo ketkä hekaan. Mä oon semmoinen, mitä päässyt. Mitä menee? Nyt vittu oikeesti. Come on. Nyt oikeesti. Kohta menee ja Johan, menee hirveen just. Miten voi olla näin oikeesti? Mä en, missä paluu? Mielellä paluu. Paluuhan kadonnut. Vaikka mä kävin tuonne asti, mä kävin melkein tuosta. Missä on padu? En minä ne. Täällä on kadoksessa. No niin, nyt ei oikeesti vittu. Nyt kohta on vittu. Mä otan näitä penikot seinään. Mä en tee sitä eri tapahtuvaa. En pääs. Mä tavataan mun paket appoit tänne joukosti. Mulla menee jotain hermo. Ikä ja terveys menee. No niin, mä tapoittain meni hermo. Mun ei ole vielä vittu. En mä jaksa enää tota. Kokeilla kyllä kerran. Kun mä tää No niin, voiko mennä vittu? Tuossa varmaan jossain. Niin, mitä pitää kerätä? No niin, hei, come on. Ai, Timo. Mä oon ihan. No niin, hei, nyt vittu. Ei hyvä. Miksi? Mitä sä käyn? Mihin se paluuna hävit? Katon tätäkin nyt, ei kato. Ei, se ei hyppää. Miksi vittu se hyppää ollenkaan? Ihan paskaa. Mä nyt hyppää, mutta ei se vittu hyppää. Noin saattiin vaan niinku... Tekin niinku horroreita. Ennen kuin nyt on jo ei muuta melkein hyppynä.
tutto da chiedere una cosa, ma per sicuro. Porta in aia, ma cosa che... Mitä koko aika jäädä. Koko aika. Mä Mä en tiedä, Kada siinä on. Tässä on hyvä. Nyt on tuolla. Ei se pysy siinä. Mä en kotona jaksa. Mennään kotona, hermo. Osi sitä. Mitä?
Haha, yoo! Yes! The Three Village. Näkisin saatana. Mikä niin, joku se meni mukvisti. Mikä se on pelkistä? Joo. Seuraavan tuo. Seuraava on sitten Dalesbin. Dalesbin? Noniin, heikä vaan.
Vieläkö se on maassa, vieläkö maassa, jotenkin se on maassa, se on live päällä. Ajattelin vaan, että voisi laittaa sen aineen jossain vaiheessa, lopulta pelaamisessa jollekin. Nyt on, mitä mennä? Mihinkä se pitää mennä? Mitä se pitää pyrkiä? Se on kyllä aika viisaa. Mitä mä laukaan? Mä en tiedä yhtä mitä pitää mennä. Mulla ei mitään, mulla ei mitään. Mitään kärryä. Nyt on oikeesti. Jaa, se on sitten näkökulmasta. No noin, mutta mietin tätä toimintaa. Vielä. Toi. Nyt vittu oikeesti hei. Noniin, vois mennä kohta, mä en lähtö mennä kohta. Tos meni hevä juttu. Eihän tästä pääse ikinä mennä tapaa läpi päällä. Ikinä.
食べたわけで見とおばいけ。まあそんなの今さま、えてた、えてたら食べた、えてたら食べた。ちょっと。Yes. Yeah, I'm bigger than Nicole.
Yes.
Hit. I need to do it.
Nu är inte med, nu är jag med. Thank you.
Ha!
Ay, ahí está, ahí está. A lo Ibar. Sí, me mandó el tema. Thank you.
어떻게 미리 세고 어떻게 No niin, mitä helvettiä, vittu, se on pappi tällä hetkellä. Mitä vittu tuolla on vaikea? Entä järkeä? Ei tosiaan mitään järkeä, tätä vähintään pääse läpi. Se on myös oikein sitten.
ミスト。あ、こいつはミスト、あ、タネコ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 
はい、誰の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 、私は俺も検討だ、私は俺も検討だ。じゃないじゃん、ほら。ビッタ、ビッタ、バスカ。ビッタ、ビッタ、バスカ。
No niin. Ei, mä en tää järkeä. Mä kuolen kohta. Mitä mä niin kohua?
이미가 왜 더러워? 왜 더러워? 어서오세요. 어서오세요. 여기 좀 잡았을까? 이 한 바스크
なーに。まあ、ああ、寝るとしたわけ。
Non è giusto. Quanto va a toppelli? Ma è fatto un po' di toppelli. Quanto va a toppelli? Ma è così meglio. Non è avuto un po' di toppelli. Vittu,
何兵かな。
ピットが緑で取ったよ。いや、たたたたな。今のまだビームな、まだビームな、そこは。これで、あいつ、こんなとこで戦えたって出てたって。何ビット、まあ壊れんかったって言ったけど、割と絶対絶対歌みたいなさ。メナです、メナビット。レッツトークして、かまわ、レッツトークして。え、いったい、まあ、トークして。まあ、ありがとう。はい、レッツトークして、もうよく。ちょっと、ちょっと、ちニュースで溶かして。いいかなぁ。ウィープライI am Dutchan! Hey, come on.ちょっと怖っぺいなと。Thank you.
No niin, mä sen, kato se kuolee. Jippika jee, mä voitin sen. Voitin. Pulito, tada pa! Anna se, mä vaikka kokka. Mutta ei ihan ollut, mä melkein yksi. Mutta on muuten onnistunut ihan melkein. Meikö löytyy akonka, mutta ihan on ihan hauska. No niin, hei vittu kamaan pitää tätä. Niinpä näkyy. Jahas. Mitä pääsee? No niin, vittu taas, nyt on vaikea. No niin, hei, come on. Tää ei taisi hyppää pirkin alle, ei taisi hyppää ollenkaan. Tää on rikki. Anna se hyppää, pysy hyppää. No ei tässä oo mitään, ei tätä ennata tuu. Avana pelejä kohti juutis. Ei vittu, ei tätä jaksa. Avana nyt vaan kyllä nyt pakata peliä. Mun meni hermot tähän peliin. Meni hermot. Mun meni hermot tähän. Mitä mä tätä pelattiin, oli jo vaikea. Mä olen varmasti päässyt puhumaan. Tuin tuota pelattu. Pelata. Onko mun tätä? Täällä. Onko mun tätä peli? On. No ei, näytä mitä pelattu, näytä mitä pelattu, niin kaksi pelattu. Niin nyt niitä vaan enää on napautu täällä jo.
なんか止めてたら終わった。まあ、でもたぶん、まあ、食べていこう。あんたは今やめてみたってさ。まあ、もうまだやめて。はい、また、また、また。はい、見てそれ、見てそれ。みんなこんなやつにペンキャスハニートリゼハニートリゼちょっと待ってくれ。どうだったちょなんでやってたわけ。あんまそう、あんまそう、あんまそうっぽい。あれ、ここならよかった。
あれ、ちょっと待って。ってなさったな。Guarda con la N amico. Tämä peli on ihan paska. Ja mun peli tämän pitää pitää olla tätä kakkaa. Spider-Man ei näe. Spider-Man oppii ihan. Mä en tykkää Spider-Man on paska. Siinä on mun juttu. Mä en tykkää siitä. Ei huvita. Mä vaan yhden pelin näitä loput katsomaan, missä mä ajattelin mitä pelattavaa, vaan tämä ei siis ihan varmaan. Siis ihan varmaan. Mä vaan tätä ei sitten tekemään varmaan, että mulla lähellä tulee yhdessä silloin onkin raidi. Ei jaksa.
なに？Mikä mitä tänne, mikä mitä tänne mitä? Aina varo paikka. Mä mitä mä voin tänne? Mä pakko tappaa. Nyt mä voin käydä.
あねやっぱせたようけらいでね、やかなかった。やっぱせたのとようけらいで、やかたかたときたせばらいだった。やんばなためなめなだらとしたらいで。あんたのよ、あんたのやだがなくて、ておらばかった。りばしゃ、よらば、よらばだ。へったかたしかおくさけたりばせばたらいで。いや、バトルだったけなきゃいけないライディーだったけなきゃいけないライディーだな。そうだってことないかよ、よだもうだもん。一回、キャラクターがいないやつかや。もら。